Tervehdys, se jäi Korkki TV:n sisähallikausi tällä kertaa sitten yhteen kertaan ja yhteen kokeiluun, mutta nythän se on kiva olla taas täällä raikkaassa ulkoilmassa, kun lumisade leppeästi vaakasuoraan paiskoo valkoista tavaraa päin näköä, niin sanotusti. Tässä nähtiin sellainenkin ihme, että sähkö maksoi hetken aikaa enemmän kuin bensa, ja tietysti kiva, että kevät tulee valosaa ja lämmintä ennen pitkää, että ei tarvitse katsella niitä kauhujuttuja, mitä kauppojen kassojen luona lööpeissään velekset iltakauhu ja iltapelko vuorotelle meille kertovat, kumma kyllä ne eivät koskaan osu jutun tekoon siä päivänä, kun pörssisähkön hinta on miinuksella. Mutta bensahinnasta tuli mieleen, että Convoy Finland aikoo taas helmikuussa tulla mellakoimaan Helsinkiin, ja nähtävästi tilanne on se, että tämän kapinamielialan laukaisee aina se, kun bensan hinta saavuttaa 1,7 euroa, eikä sillä näytä olevan mitään väliä, että kummasta suunnasta tuohon rajapyykille oikein tullaan, mutta saas nähdä nyt sitten, että kun viimeksi Convoy Finland yritti kaataa hallituksen heiluttelemalla hallituksen siniristilippuja, niin josko tällä kertaa olisivat sitten siirtyneet vaikka Venäjän lippuun. Saa nähdä. Tällä kertaa Convoy Finlandin aihepiirissä tuntuu olevan ja hampaissa enemmänkin kuitenkin sote ja sen jälkiseuraamukset. Tässä sosiaali- ja terveysministeriön työryhmä esitti keskussairaalaverkoston karsimista, ja maasta löytyi yhtäkkiä hirmuinen määrä poliitikkoja, jotka tiesivät kertoa, että juuri siitä heidän omasta sairaalastaan ei saa karsia yhtään mitään. En oikein tiedä, miten tällä kurin mistään tulee koskaan mitään, jos mihinkään ei saa koskea, mutta olisiko nyt jossain vaiheessa kuitenkin hetki aikaa pohtia sitä, että tarvitaanko näitä hyvinvointialueita tosiaan yli 20. Viimeisetkin Matti Myöhäiset ovat varmaan jo huomanneet, että presidentinvaalit lähestyvät, koska presidentinvaalien ja presidenttiehdokkaiden mainokset ilmestyivät katukuvaan keskiviikkona tasan viikkojen ennakkoäänestystä, ja tästä voimme siis nokkelasti päätellä, että ennakkoäänestys alkaa ensi viikon keskiviikkona. Mutta moniko on huomannut, että nykyisen tasavallan presidentin Sauli Niinistön toinen kausi uhkaa mennä kuukaudella pitkäksi, nimittäin Niinistön toinen virkakausi on näillä näkymin kestämässä 6 vuotta ja 1 kuukauden. Näin tapahtuu siinä tapauksessa, että presidentinvaali ei ratkea ensimmäisellä kierroksella. Tämä siitä syystä, että tasavallan presidentti astuu perustuslain mukaan virkaansa aina vaalitoimitusta seuraavan kuukauden ensimmäisenä päivänä. Ja kun Niinistö viimeksi 6 vuotta sitten voitti vaalit ensimmäisellä kierroksella, se tarkoitti sitä, että hänen ensimmäinen kautensa jäi tynkäkaudeksi 5 vuoteen 11 kuukautta, ja seuraavasta on sitten tulossa 2 kuukautta pidempi. Niinistön itsensä kannaltahan sillä ei ole minkään valtakunnan merkitystä, koska yhteensä tästä tulee tasan 12 kuukautta, mutta nähtäväksi nyt sitten jää, millä kurin tässä näistä presidentinvaaleista oikein selvitään. Yksi asia on kuitenkin varmaa, ja se on se, että Venäjän vastainen raja pysyy suljettuna aina koko presidentinvaalikamppailun ajan, sillä valtioneuvosto päätti pidentää itärajan sulkua 11. helmikuuta, eli mahdollisen toisen kierroksen äänestyspäivään saakka. Finnair saa uuden toimitusjohtajan postista, ja tämä on tietysti pannut irvileuat sosiaalisessa mediassa ja vähän muuallakin vauhtiin. On kyselty, että osaavatko ne sinivalkoiset siivet enää illaksi kotiin. Korkki TV kantaa kortensa kekoon ja toteaa, että ainakin tässä nyt on lentopostin kunnianpalautuksen päivä ja paikka, sillä
olisihan se taas mahtavaa päästä kirjeisiin ja kortteihin leimaamaan niitä Air Mile ja Par Avion tarroja, jotka on vähän päässyt viime vuosina unholaan. Ja lopuksi urheilua. Koripallo on valittu vuoden urheilulajiksi ja hyvä niin, mutta yksi asia enää ihmetyttää. Miksi ihmeessä Tapparan täytyy pelata Kiekkoliigassa ollenkaan runkosarjaa, kun se nytkin on pisteen päässä kärjestä, vaikka on pelannut peräti 5 ottelua vähemmän kuin Ilves. Life is life.